Hunajakioskilla täällä Toritussa ja Kari Laatikainen on täällä opastamassa. Sulla on hienot tilat täällä. No joo, tämmönen vanha 100-vuotias aitta kunnostettu kioskiksi. Vähän pieni ja vähän syrjässä, mutta tänne kannattaa kuitenkin tulla. Täällä on aika paljon kaikkea jännää. Nimenomaan. Valtavasti hyllyssä erilaista tuotetta ja syrjässä tekee sen, että se on sitten ihan puhasta hunajaa. Tämä ei ole valtateiden varsilta. Te teette myös valmisteita. Joo, hyytelöitä. Eli kaikissa on hunaja mukana. Hyytelöitä, hilloja, maustettuja hunajia, esanssihunajia,